Eli nimi on Nils Lagerström, toiminut suurimman osan elämästäni suuryrityksessä, pääasiassa kansainvälisissä tehtävissä mobiilialalla. Ja loppuajan sitten suuryrityspuolella niin suuntaudun enemmän asiantuntijatehtäviin ja nimenomaan liiketoiminnan kehittämiseen. Ja sen jälkeen oli aika luontevaa siirtyä toimimaan pienten yritysten kanssa. Ja te olette nyt toiminut niin sanottuna bisnesenkelinä, niin mikä sai teidät nyt lähtemään siihen mukaan? No sanotaan näin, että aluksi se ei ollut mitenkään selvää, että se on niin kuin bisnesenkelitoimintaa, vaan se oli enemmän yhteistyötä pienyritysten kanssa ja hyvin hands on työtä, mitä tein heille, mutta en kumminkaan niin kuin ollut siellä töissä. Tämä bisnesenkelirooli, niin se tuli itse asiassa vasta vuosi sitten. Silloin loppui yksi urakka, eli oman yrityksen pyörittäminen 3 vuoden aikana yhden kumppanin kanssa. Ja piti katsoa niin kuin uusia mahdollisuuksia. Ja silloin tuntui luontevalta etsiä pienen portfolion, jonka kanssa sitten tehdä työtä. No mitäs tämä bisnesenkelinä toiminut, mitä se on sisältänyt ja miten sä oot lähtenyt tässä eteenpäin? No siinä samalla sitten niin tämä Fiban oli semmoinen organisaatio, josta olin kuullut aikaisemminkin. Nyt sitten tuntui järkevältä liittyä siihen, eli tuli mukaan Fibanin toimintaan sekä verkottumaan että sitten Fibanin koulutustilaisuuksiin. Ja sitä kautta sitten myös pääsin mukaan näihin pitchaustilaisuuksiin, missä löytyy sitten muutamia yrityksiä, mihin lähdin sijoittamaan nimenomaan bisnesenkelinä. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että laittaa pienen summan, mutta erityisesti tarkoittaa sitä, että haluaa tehdä työtä myös näiden yritysten kanssa. Ja miten sitten, kun pääsit liikkeelle, niin mitä on nyt semmoista konkreettista, mitä löysit tämän Fibanin tai bisnesenkelitoiminnan? Mikä on ollut yllättänyt? Onko ollut jotain erityistä? No sanotaan näin, että ensin kun tähän lähti, niin ehkä suhtautuu vähän liian niin kuin vakavasti, että pitää todella lähteä laskemaan niin kuin tuotto-odotuksia ja tällaista. Mä totesin sitten aika pian, että itse asiassa kannattaa keskittyä niin kuin hyvin aikaisen vaiheen yrityksiin ja lähtee enemmän sillä ajatuksella, että menee rohkeasti mukaan ja sitten uskoo, että yhdessä sen yrityksen kanssa voi kehittää sitä ja sitä kautta sitten päästä loppujen lopuksi siihen, että myös syntyy tuottoa. Ja millä nyt on vaikuttanut sitten nämä yritykset ja toimiminen? No yritykset voi sanoa näin, että haasteita siinä on, mutta se mikä on todella positiivista on, että on nuoria ihmisiä, joilla on usko siihen omaan bisnikseen, on intoa, on valmiita tekemään hyvin pienellä palkalla työtä ihan vaan sen takia, että ne usko siihen ideaan. Ja tämä on muista se, mikä on todella innostavaa ja missä sitten syntyy usko, että kyllä tästä yrittäjyydestä niin tulee niin myös isompi asia niin kuin koko Suomelle. Eli että liittyy siihen, että kun korkeakoulusta valmistutaan, niin jo silloin ollaan miettimässä yrittäjyyttä. Jos näitä nuoria ihmisiä voi auttaa, niin että ne pääsee toteuttamaan sitä omaa unelmaansa eikä jää työttömiksi, niin siinä on se koko idea. Kyllä. Ja suosittelet sitten kaikista päätellen sitten muitakin lähtemään mukaan tähän bisnesenkelin toimintaan. Kyllä, ilman muuta, että sellaiset henkilöt, jotka on tehnyt tietynlaisen uran, on kokemusta ja kokee, että heillä on jaettavaa sekä taloudellisesti että osaamismielessä, niin kyllä tämä on mun mielestä se, millä voi osallistua tähän Voi Suomi AB:n kehittämiseen. Suuri kiitos.